että pitkään pelattiin niinku, että ei tommosia voi niinku pelata. Että tää on niinku koko ajan semmoista aaltoliikettä tää homma. Ja tässä nyt ei ratsu C3, eli tässä nyt tietysti kehityssiirto on niinku aina hyvä homma. Mitäs D4 sinä ehkä näissä huono tossa? Mikä? D4. No sit siinä täytyy ottaa huomioon, että toi on suissa, mut sit me saatais toi. On mahdollisesti ihan ok, mut joo. Niin kuin sanottu, niin tää on eräänlainen teoriakatsaus ja plus peli, että tää ei absoluuttinen totuus. Joo, niin pelataanko nyt lähettikin 4 vai ratsukseen? Niin... Ratsukseen. Joo. No mitäs mun piti? Niin joo. Niin tässä oli vaan nyt sitten semmonen niinku... esimerkki. Mitäs mun piti ottaa tässä esiin? Niin, aivan joo. Joo, niin semmoinen oli piti ottaa tässä esiin, että jos tässä nyt niin kuin huolettomasti ajattelee esimerkiksi, että onpas tämä vahva lähetti. Niin vaihdetaan se E6. Vaihdetaanpas tämä pois. Mm-hmm. Niin että pelataanpas lähetti E6, niin ei se ole hyvä. Se ei ole hyvä, sanoi Petri. Mutta onko se paras? En mä tiedä, ranskalaiset käyttää sitä, se on huono yleensä. No miksi se on huono, jos se on huono? Sehän saa sotilaan tänne keskustaan ja sitten tämä kova lähetti on poistunut. Voi olla joku. Sen rikkoo sen F7. Joo, se ei rikko F7, vaan se heikentää. Mitä ruutua se heikentää? Ehkä G6. Se heikentää, mutta silleen niinku, aika silleen miten niinku huomaamatta. Mutta jos tämä tulee näin. Vaihdetaan, pelataan D4. No nyt jos käy niin, että me saadaan toi F4, niin meillä on aika kiva peli, eikö niin? Niin varmaan etu, selkeä etu. Niin, ja jos tää tulee tätä suojaamaan, niin nyt siinä on se pulma, että tää daami on täällä valmiina sitten Ratsu E5, jos mä luulisin, että se tulee siinä. Jos... Mut tuleeko se Ratsu E5 ja Ratsu G3? Joo, mä rupesin itsekin samaan, niin. Mutta siis toinen on, että sit me ehkä pakitetaan. Se on kyllä hassun näköinen, mutta voiko Ratsu G1 olla? Ei, tai Ratsu H. Niin, Ratsu G1. Silti. Niin. Mutta silti Ratsu G3 siinä. Katsotaan, mitä tietokone ratkaisee. Ratkaiseeko tietokone tämän? Toki meidän pitäisi pystyä. Ei, kun silloin pelataan torni H3. Sille on valkealla kulkeva lähetti. Torni H3 ja sitten... Jos ratsu G3, lähtyy. Niin, kato, joo, siis tietokonehan on niinku... Sehän tässä, niin sehän lyötään pois. Joo, aivan. Niin tietenkin. Niin, se. Ai niin, eihän se on missä. Kyllä, kyllä. Hidasta, mutta kankeeta. Joo, mutta et siis tässä on niinku mun mielestä aika helppo ajatella tommosia, että paha pois tyyliin. Joo. Mitään G6, se on liian hidasta, ei voi pelata mun käyttää. Niin. Sitten on kummin pelattava joku ratsu G6 tai jotain. No tässä on tullut lähetti G4. Niin no sitten se toinen joo. Sitoo. Se on hyvä. Niin siis, hetkinen, nyt tää on vielä täällä siis. Niin tää on tässä. Ja nyt tietenkin, tai tietenkin, mutta siis puhataan tuolta, jos toi saadaan, niin se on... Kyllä se on se unelma, mitä voi tuossa saada. Eihän tässä sen kummempia. Kummempia. Niin, no, tässä tulee suojaus. Raksu. H5. Ja. No, sehän näyttää, että skipsaat on aika hyvin.
No voihan vielä palata ratsu. No minä E5. Ratsu, E5, joo. Mikä? Ratsu D4 voi vai tuleeko sitten G5? Onko ratsu E5 maailma? Ratsu E5, joo, eikö se ole? Onko ratsu E5? Onko kukaan päässyt koskaan pelaamaan sitä delegaalia? Onko päässyt kukaan pelaamaan? Se on delegaali. Eikä kun tää lyö tänne, niin lyödään tänne. Sakkia. Matti, eikö tää ole se delegaalin? Oli se. Mä pääsin tähän Korskovia vasten sillä tavalla, että se olisi, jos se olisi syönyt tuonne D1, niin se olisi tullut matiksi. Mä muistin tuolla Kampereessa pelattiin. Se pyöri sinne laudan äärellä eikä istunut ollenkaan. Sitten kun mä tein ton siirron, niin sit se istui. Joo, tää on niinku ihan kaunis. Kaunis, mutta tota... Mm. Joo, totta kai joo, se onkin jotain vielä. Mutta, elikkä siis toi on se, miksi sitä... Siis lähti G4 käy vielä, mutta ratsu H5. Vai onko tässä nyt tämä tilanne nyt sellainen, että tässä ei niinku enää musta pärjää ollenkaan? Siis ota se ratsu takaisin nyt F3 niin. Ja perutetaan tätä, ei palata ratsu H5. Niin, no joo, sit jos sitä, elikkä... Mutta mä palaan siihen vaan, että jos valkeen pääsee tohon lyömään, niin sit se pelaa daamin tohon ja pitkälin. Se on, niin, joo, niin, se, on niin kuin se, mitä tota, suurella rahalla kai normaalisti saa. Joo, niin se sitten on ilmeisesti. Joo. Onko se lähti G4 siis se jo nyt sitten oikein? No se varmaan on niin kuin vähän... No muistaa kuitenkin mieltä se oli, niin että onhan valkeilla tietysti tilaitua ja muuta, mutta että... No. Musta ei ole mitään suuria heikennyksiä kuitenkaan. No tää on nyt esimerkki vähän siitä, että missä niinku mustalla menee pieleen. Että yritetään tukea, rakentaa tätä meidän kuningaskampi-tiimakoa ja hyökkää. Tää on mustalla, jos sitä tosiaan ratsu on 15, että ei voi sitä F4 puolustaa, niin tää on mustalla erittäin huono. Totta kai. Mut silti tää tuli... Tää tuli aika salakavalasti, mutta tää on... Siltikin, niin vaikka musta pelaisi mitään, niin tämä on kyllä valkeen paras mun käsittääkseni tämä mun on tässä. Visu ei mainitse tätä ollenkaan. Tätä se ei ole huomannut. Mulle tuohon neljä joo. No, niin se oli. Ja se H4 on aikanaan, niin sitä on sanottu vain jo siihen niin. Ratsu H5. Se on lopetettu. Tämä oli, mikäli mä kattelin, se oli Hebdeni oli eka, joka veti tätä, mutta mä en tiedä. Tiedän, mulla ei ole mitään semmosia kunnon tietokantoja, niin voi olla, että se on joku muukin sitä pelaa. Mutta no joo, mutta siis tää meni nyt näin ja tästä tulee tämmöset pienet mylläkät, niin katsotaan vähän nyt semmoista. Tästä tulee lyönti ja down. Ratsu on suissa. No. Ja. Daami menee F5, joo. Se on siellä. Sitten tässä on tullut. Ja joo, nyt tulee aika mielenkiintoinen. Onhan toi mustan, valkeen daamikin vähän tolleen. Niin tästä tulee tuonne vastaisku. Mitä onko se D4 sotilas on suissa, mikä sen suoraan? Se on suissa, mutta mä en tiedä mikäs tää esimerkiksi tää voi käydä louhimassa. Ai niin. Ja tarkkaa se päätä, että tää menee väliin, niin sitten taas ei kuulee. Niin, sori, siis joo, siis sehän hitaasti, mutta eli siis näin, niin jos daami menee väliin, niin sitten meillä on toi lyönti tossa. Elikkä, ja sitten jos joutuu kallella menee tuohon, niin no sitten sieltä voi lyödä niitä lisää. Ja, mutta, ei käy varmaankaan. Joo. Mutta tämä on mielenkiintoinen. Lähdetäänkin täältä vähän purjehtimaan niin kuin vastaisku. No, valkea on sitä mieltä, että ei riitä. No, ei se varmaan riitäkään.
ja Daamilla F4. Daamilla F4 ja sitten täältä tulee saketti. Onko kuningas E2 vaan? Joo. Ja nyt tässä on siis tää nukka edelleen tonne, sitä ei voi ottaa pois, tuolta on tota noin. Torni D1kin on tulossa. Torni D1 on kova, joo. Et kyllä tää niinku loppu on, mut siinä on yritetty daami D4. Lähti B3. Varmaan. No siinä on ehkä ajateltu, kun se on lyönnin jälkeen se onkaan tonne, mutta se on lähti B5 vehty. Okei. Lähti B5. Niin, ja sitten lähti A4 vai? No, siis nyt se otetaan se sun siirto lisää tavaraa. Niin tonne David. Lisää joo, tavaraa. Näinhän, joo. Ihan tota... Joo, nyt pyörii aika hyvin se avaa. Niin, se pyörii aika kivasti. Ja no nyt lienee riittävästi sitten tota. Niin no joo, jos lähettiin siirtäs, niin niitten ratsukin voi siirtää. Eikö lähti A4 ja sitten ratsulla A1, niin vois täältä vielä lähti E3 sen jälkeen. Joo. No tässä tulee tämmönen suoraviivainen. Niin. Suoraviivainen ja sitten lyödään tämä. Joo. No nyt tulee aika kivan näköinen siirto kanssa tota. Ratsu B5. Se vähän lukkaa sekin jo. Joo. Joo, siinä on nyt daami E5, on aika pahas näköistä. Jos vaikka tornilla ottais, niin daami tästä, eikö se aika? Ja ratsu C7 on jonkin näköinen uhkaus myös. Niin, mutta siis jos se ottais tornilla sen. Niin joo. Niin sitten toi peitti sen daamin näkö. Niin täällä tulee, no täällä on siis se luonteva siirto, mitä on tietysti mun valkea joutunut miettimään, että no mitäs tohon, niin tuota, no se syödään sieltä. Sitten ratsu tuossa kuuluu. Ja tietenkin jos se löisi tonne, niin toi menee sakilla. Menee tonne. Ratsu sakki. Unu E7. Lyödäänkö sakilla se G8 vai? E5. Se on semmoinen. Joo. E5 voisi olla. No mut mitä jos se daamilla? Niin. Mutta tämähän on uhrauspeli. Torni lyö läheti. Torni lyö läheti. Daami syö. Ei, se näyttää kyllä hyvältä. Ratsu D5. No joo, se tuli pelissä. Joo. Mä yritin vaan. Yritin hämätä vaan. Joo. Joo. Mä kyllä tuosta oikeita shakkeja tämä. Joo. Sitten raksu sakki. Ai joo. Noin. Täällä ventiin vielä tota tonne. Joo, syö. Ja sit tuli tänne. Tää niin helppoa. Ratsu E7. Ratsu E7. Tai lähti F4kin on kyllä aika kovan näköinen. Lähti F4 voisi. Lähti F4 on hyvä, kun tulee tonne se yksi. Joo. Joo. No tää on kiva tempo. Tempo vetäsy. Daami D7. Ei auta. Ei auta. Mikä lopetti daami pelin? G6. Mikä? Daami G6 tai daami F6. Joo. Daami. Ai niin, mutta sitten kun mä hän torni se yksi on ihan hyvä. Niin, mutta eikö tää on vielä katsotaan tosta, niin katso, että se tulee tänne. Ai niin, se tulee sinne. Joo. Se on parempi. Stoltsakki menee tohon, niin matkaan. Joo. Se on kahdeseudun matkaan. Niin. Joo. Noin. Tää
peli päättyy. Ai niin. Meitin tuu. Joo. Tässä oli sitten tota... Tää on pelattu... Missä se nyt on? 1994. Kuka oli valmentajana? Heikki Vesterinen. Oliko ne hieman? Kuka oli Mustila? Joo. Viktor Korsi. No pelisalissa. Pelisalissa tällä hetkellä. Noin, ei myönnä. Petteri Paron. Ei. Ei se minä ole. Ei minäkään kyllä. Älä vaan sanoa. Vesa Meskanen. Hetkinen, näytä se peli uudestaan, nimittäin mä muistan sen hetkinen. Näytä se. Se on hieno. Kato, kun mä just sanoin, että mä hävisin sille, mutta mä en muistanut. Sitten mä sanoin vaan, että mä olin omasta mielestäni, niin kuin, mulla on niin kuin jossain vaiheessa niin kukaan mahdollisuuksia. Ei missään. Mä sanoin, että muka mahdollisuuksia. Näytä uudestaan, nimittäin kun tuli, se, tuli joku sellainen siirto, mikä mä niin ajattelin, että se ei voinut olla mahdollista, ja se tuli kuitenkin. Niin, mun pitää nyt muistaa se hetki. Mä muistan vielä sen peli salitikissa meistä. Joo. Ja tää on just niitä mun Fischerin oppeita. Joo, tää oli se Fisu. Ja siis tää oli... Siis tää on niinku ensimmäisiä pelejä. Sä oot ollut niinku... Joo, ja tästä, niin... mä oon tästä niinku mä ajattelin, että nyt mä saan Westerin sen kuseen. Ja nyt tuli Ratso F6. Joo, suoraan. Ja mä luulin, että jos enää, että nyt et kuseta mua. Niin tää on nyt toi Ratso C3 oli semmonen, mä ajattelin, että tää on löysää. Ei voi olla totta. No. On se kehityssiirto kuitenkin. Mutta siis se, että jos pelaa jotain niinku, mitään niinku rauhallista, niin taas tulee se, oletetaan, että sä et suojaa. Tässä tulee se D4 ja toi menee.